Tervetuloa ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Nyt otetaan arvosteluvuoroon Honor View 20. Honor-puhelimet on menestynyt täällä Suomessa kyllä erittäin hyvin, ja View 20 on kyllä ihan selkeästi tuotu 6T:n kilpailijaksi. Niin hinnoiltaan kuin spekseiltään. Ja täytyy sanoa, että se kyllä pärjää tässä kilpailussa oikein mainiosti. Puhelimen muotoilu ja rakenne on toisaalta hyvin perinteinen ja toisaalta ihan kaikkea muuta. Eli tässä on iso näyttö, kirkas näyttö, mutta siinä on sitten tämmönen kamerareikä notchin tai sitten isompien kehysten tilalla. No sitten tässä on lasikuori takana, sormenjälkilukija takana, mutta tää takakuoren toteutus, se on ihan äärettömän näyttävän näköinen. Tää on oikeasti tyylikkäämpiä puhelimia, tai näyttävimpiä puhelimia, mitä mä oon pitkään aikaan pitänyt käsissäni. Ja hei, tässä on kuulokeliitäntä. Tarviiko muuta sanoa? No mennään nyt kuitenkin vähän eteenpäin arvostelussa. Käyttöjärjestelmän tässä on Android 9 ja sen päällä on Magic UI 2.0, eli tää on emuista twiikkailtu versio Honorin puhelimiin. Suoraan sanottuna mä en tällä hetkellä juurikaan näe eroa emuin ja Magic UI välillä. Mä toivon, että tätä lähdetään viemään ihan selkeästi omaan suuntaansa. Ihan sinne niin sanotusti perusandroidin suuntaan. No aika näyttää, että onko tämä ihan toiveajattelua. Sinänsä käyttöliittymä toimii kyllähän näpsäkästi. Siinä on hyvät virransäästöominaisuudet. Välillä tuntuu, että ne on jopa vähän turhan ärhäkät. Mutta yhtä kaikki ihan näpsäkkä käyttöliittymä. Toisen paikoin ehkä vähän vanhahtava. Mutta ihan ok. No näyttöpaneelilla tässä on 6.4-tuumainen 1080x2310 LCD-näyttö. No tää on LCD-näytöksi ihan hyvän näköinen, toki se jää AMOLEDille värien toistossa ja kontrastissa, mutta toisaalta tää ehkä antaa semmosen vähän luonnollisemman kuvan. Ja auringon valossakin tällä kyllä ihan kohtalaisesti pärjäilee. Ja se muuten täytyy sanoa tuosta kamerareistä nyt kun se on tuossa näytössä, niin se oli ehkä hieman isompi mitä mä oletin, mä en tiedä mitä mä oletin, mutta yllättävän huomaamaton se kuitenkin käytössä on. No sitten jos niin sanotusti vilkaistaan pellin alle, niin sieltä löytyy Kirin 980 prossu ja vähän puhelinmallista riippuen 6-8 gigaa rammia. Eli niiden puolesta ihan hyvin pärjäillään. No Kirin prossut on yleensä pikkusen jäänyt graafisessa suorituskyvyssä Snapdragon-prosessoreille, mutta kyllä tällä pelit pyörii ihan kiitettävästi. No tallennustila on sitten 128 tai 256 gigaa ja muistikorttipaikka tästä nyt on sitten jäänyt pois. No sitten takakamera. Sieltä löytyy siis 48 megapikselin räpsytin ja kyllä tällä ihan äärettömän hyvän näköisiä kuvia saa aikaiseksi. Toki mä ehkä olisin sitten odottanut kuitenkin sinne ihan niihin pieniin yksityiskohtiin semmoista pientä tarkkuutta vielä, koska megapikseleitä kuitenkin on. Mutta yhtä kaikki ihan hyvä. Mä tätä vertailin Mate 20 Proon ja Note 9 kanssa, niin eipä tää niille paljon hävennyt kyllä. No sitten videon puolelta, yleensä Huaweiin kautta Honorin puhelimet, ne on pikkusen jäänyt jälkeen tuossa videotallennuksessa, mutta tää oli oikeastaan aika hyvä. Eli vakautus toimii ihan mukavasti, ja tässä ei ollut semmoista ihan ääretöntä yliterävöittämistä, mitä yleensä Huaweiin ja Honorin puhelimien videossa on. Eli videopuolelta kyllä tulee ihan hyväksyvää hyminää meikäläiseltä. No sitten etukamera. No tässä on megapikseleitä se 25 ja tää on ihan ok. Ehkä vähän semmonen hailakan puoleinen noin ylipäätään. Se jää mulle ehkä semmoiseksi niinku päällimmäiseksi ajatukseksi tästä. Pikkusen ehkä ylivalottaa, mutta sitten kun ruudulla täppää oikeaan kohtaan, niin kyllä sillä nyt ihan kuvan saa aikaiseksi. Täältä löytyy sitten myös teatterivalaistusta ja kauneustoimintoa sun muuta. Mutta ei mennä niihin. Kaiken kaikkiaan ihan ok kuvia, kun jättää tommoset turhat hässäköinnit pois. No sitten etukameran video. Jos takakamerassa yleensä on tämmöistä lievää yliterävöittämistä tapahtunut, niin tässä mennään ehkä sitten vähän toiseen suuntaan. Eli tääkin on vähän stillipuolen mukaan vähän semmonen hailakka ja ehkä vähän semmonen pehmeähkö kuva. Mutta vakautus toimii hyvin ja äänentallennus toimii mun mielestä erittäin hyvin. Tämästä jälkeen tekee Honor View 20 etukamera sisätiloissa normaalissa valaistuksessa. Ainakin vakautus toimii mukavasti ja ääni tallentuu. Täällä tosiaan kaikuu pikkusen, mutta varmaan saatte selvää.
Eli kamerapuolen yhteenvetona voisi sanoa, että stillipuolella jees, videopuoli ihan ok. No sitten akku ja sen kesto. No tässä on 4000 mAh akku ja tää kyllä kestää äärettömän hyvin. Eli meikäläisillä se kestää helposti päivän, pitkälle toiseen päivään ja maltillisella käytöllä varmaan sen parikin päivää. Ja se täytyy sanoa, että latauksen puolesta tää ei ihan hirveästi jää esimerkiksi OnePlus 6T:n lataukselle. Ja tää nyt huomioida siihen, koska se on tähän mennessä ollut se standardi, mihinkä mä aina vertaan kaikkia. Koska se on tähän mennessä ollut nopein, mitä minä olen käytellyt. Niin tää ei sille paljon jää. Langaton lataus tästä jää uupuun, mutta mun mielestä noin muut pointit pikkusen paikkailee sitten tätä puutetta. No loppupäätelmässä voisi sanoa, että View 20 tekee äärettömän monta asiaa oikein. Siinä on iso akku, iso näyttö, hyvä kamera, uusia innovaatioita, mutta myös on joistakin perinteistä asioista pidetty kiinni. Eli sormenjälkilukija tuolla takana ja sitten toi kuulokeliitäntä. Siihen hintaan, mihin tätä myydään, niin tällä saa kyllä ihan äärettömän paljon puhelinta. Ja suoraan sanottuna täytyy sanoa, että kyllä tämmöiset puhelimet, mitä nyt tulee markkinoille, niin kyllähän ne aina syö sitä uskottavuutta tommoisilta tonnin luureilta kaiken aikaa enemmän ja enemmän. Siinä oli meikäläisen mietteet View 20. Jos tykkäsit, meitä yläpeukku ja kanavakin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kui.